Miten näet ennakkosuosikkina tai alta vastaajana lähtemisen matseihin, että sopiiko jompikumpi paremmin teille? Siis niin kuin silleen, että me ei pitäisi voittaa vai niin kuin mielestä meidän? Niin, tai onko helpompi lähteä alta vastaajana vai onko sillä mitään väliä? No yleensä jos lähtee alta vastaajana, niin vastustaja on vähän parempi tietenkin. Se, en mä tiedä muuta silleen, että helpompi kyllä varmaan lähtee alta vastaajana, mutta sit se vastaa yleensä niin kova. Et jos sä lähdet ennakkosuosikkiin, niin vastaa yleensä vähän huonompi tietenkin. Jos sä lähdet ennakkosuosikkiin matsiin, niin se on todennäköisesti voitettu yhdessä lopet. Ja alta vastaajana vähemmän todennäköisesti voittaisi. Kerro vaan se omasta turnauksesta tähän asti. Mitä toi valmentaja auttaa sut, kun sä oot kentällä? No, valmentaja ottaa multa hyökkäyssyöpipalloa ja sitten, että mä otan kaikki vapaat heidät, mitä mä saan ja pelaan joukkoon. Okay. Mitkä on ollut mielenpainuvimpia hetkiä tässä turnauksessa? No, toi katsomo ja fanit on aika huikea tässä turnauksessa. Harvoin tai niin ainut kerta varmaan elämässä, todennäköisesti ainut kerta, kun pääsee pelaamaan tällaisen kotiyleisön edessä. Tai no, suurimmassa ainut kerta, mutta tämä on tosi siisti ollut. Nämä katsojat ovat ihan huikeita ja ollut koko ajan mukaan tässä. Eka matsi tietenkin vähän jännitti, mutta sit kun saatiin fanit mukaan niin noihin jatkopeleihin, niin se oli kyllä ihan huikeaa. Okay. Millainen porukka tästä on itseoutunut tuossa turnauksen aikana? No, tietenkin kun me ollaan menty leirejä kesää eteenpäin, niin koko ajan tullut enemmän ollaan päästy niin kuin joukkojen eteenpäin. Vähän harmittaa, että toi Eiven peli meni mitä meni. Se oli, ei ollut ihan parhaimmillaan. Mikä on parasta tässä turnauksessa just leirityksessä maajoukkojen kesken? Parasta varmaan meidän joukkojen oleva huumori. Kaikki nämä leirit ovat tosi hauskoja. Koko ajan niinku haluaa tulla tänne näin, haluaa olla täällä, koska täällä on niin hauska. Sä olet ensi kaudella pelaa yliopistokorista jenkkeihin. Millaisilla odotuksilla USA-valotuksia? No, ihan avoimin mieli, että pitää mennä sinne ansaitsemaan minuutta ja treena kovaa ja kehittyä, jotta mä odotan, että kehittymistä tapahtuu, että siellä vedetään kuin isä verran kovaa. Kiitos.